Mä menen koittaa tuota skootteria. Okei. Hyvin lähtee. Brum brummaa. Sinne. Minne sinä menet? Älä mene kaivokseen. Siis Spider-Man. Batman-auto, siis Spider-Man. Pitää lähteä lentoon, siis kaivokseen. Äkkiä pois. Au. Muuten, mun lapsi pitää pelastaa. Punasta. Eikä mun lapsi menehty. Eikä, lapseni menehtyi. Ketä sä... Punasta. Hänet pitää pelastaa. Ketä sä etit? Luen kiitos. Olet hengissä. Kiitos. Eikä. Mitä sä nyt mietit? Ei kakkaa. Hei, äläs nyt. Voi vitsi, mun elämä on pihalla. Miten sä nyt sekoilit? Voi ei. Siis nyt kerrot, mitä sä etit. Tuossa auto on aika hieno, mutta tuolta tulee atomipommi. Miten? Kolme, 2, 1. Sisävyydin. Vihdoinkin pääsin tähän. Ai niin, ja tää elokuva on aika tylsä. Joten... Vois kelaa taaksepäin. Joo. Hei, minä sinä lähdet? Hei, itse asiassa. Voin muuttaa asioita. Hei, poika, pelastan sinut! Ei! Uaa! Luen kiitos pelastus. Kuka olet? Pakoon! Hei, oota. Saatat olla ehkä